ensimmäinen makulatuurivuoto alkaa olla siinä paikoillaan ja ainakin näille paikkeille. No nyt olisi tarkoituksena aloittaa vihdoin tämän makuuhuoneen seinien tapetointi, kun tässä on ollut nämä pohjamaalatut huokoiset puukuutulevyt tässä tällä seinällä ja sitten tuolla perällä. Ja tuossa on sitten tuo maalaamaton vaneri tuossa väliseinäsermissä, niin olisihan se kivempi, että saisi jo vähän nätimpää näkyvää pintaa aikaiseksi. Ajatuksena olisi käyttää tätä makulatuuritapettia, eli tämmöistä ihan tyhjää paperitapettia noiden sivuseinien pohjustukseen, että ne voisi sitten tehostevärillä maalata, kun sitten taas tuonne perälle tähän niin kuin näkyvimpään seinään ollaan vähän ajateltu, että olisi kiva laittaa jotain sellaista uniikkia kuvio- tai maisematapettia. Tai sitten jopa semmoinen itse maalattu fantasia metsämaisema, että tuossa mietittiin paria ideaa, että voisi yhdistellä vähän TV-sarjoja ja ottaa niistä pieniä juttuja sitten, että siinä olisi semmoinen kiva semmoinen syvyysvaikutelma sitten, että se metsäpolku jatkuisi tuosta keskeltä, mutta katsotaan nyt mitä keksitään. Mulla on tuossa luonnosta, mitä voisin esitellä hetken päästä, niin pääsitte vähän jyvälle siitä perusideasta, mutta tosiaan täytyy sitten nämä tehosteväritkin ihan valkata sen mukaan, että mitä tuo pääty tulee olemaan. Ja niin kuin tuossa jo joskus aiemmalla videolla tainnut tulla ilmi, niin täällähän on näissä huoneissa tämmöiset vuoden aikateemat, eli värimaailmat tulee myös sitten niiden mukaan. Olohuone on se kesähuone ja tupakeittiö talvihuone. Ja tämähän on nyt sitten, niin kuin näkyy, niin syksyhuone, että tämmöisiä ruskaisia värejä, tuo ikkunan karmi tuommoinen ja lattia samaten tuommoinen ruskeen punertava. Ja verhotkin on tommoset aika syksyyn hyvin soveltuvat, niin sitten tehostevärit kanssa sen mukaiset, että sopii näiden värien kanssa. Ja sitten jos tuohon tulee vielä se semmoinen hieno maalattu syksyn maisema, niin se on se on semmoinen loppuun ajateltu kokonaisuus kyllä, että todella työläshän se maalaus tulee olemaan, jos me se tehdään sitten, mutta kyllä se ehkä kaiken vaivan arvosta toisaalta on, että se kuitenkin avautuu tästä sitten hienosti heti tuo näkymä. Mutta ennen kuin täällä nyt mitään töitä päästään aloittaa, niin täältä on pakko tyhjentää tätä roinaa ja romua pois jaloista, niin mahtuu sitten myös työskentelemään. Ja aloitetaan varmaan tältä seinältä. Katsotaan mihin asti päästään näillä vanhoilla rullilla ja sitten kun loppuu kesken, niin lasketaan, että kuinka paljon sitä vielä tarvitaan, niin tehdään uusi tilaus sitten, niin saadaan loputkin seinät. Tossa tein tommosen 3-4 litraa jo vehnäjauholiisteriäkin, että sen pitäisi nyt riittää ainakin noihin rulliin. Mut joo, tässä on jonkin verran nyt tätä valmistelevaa työtä ja sit voitaisiin vähän suunnitella ja katsella sitä luonnostakin tuohon peräseinään, niin ehkä keitetään kupillinen kahvia ja aletaan vähän pohdiskelemaan. No niin, nyt on vähän kahvia. Eli tuommoinen luonnospiirros tuossa nyt sitten syntyi yhtenä päivänä, kun olin junalla reissaamassa ja oli aikaa siinä sitten vähän luonnostella, niin tässä on nyt yhdisteltynä paria TV-sarjaa, on nämä hahmot tuosta Over the Garden Wall ja tuolla vähän Twin Peaksia, jos on Twin Peaks-ihmisiä, niin tunnistaa varmasti. Ja sitten vähän tuommoista mettämaisemaa nyt omasta päästä, että pohjana oli semmoinen, en tiedä onko se joku fanitaidekuva, mutta tästä Over the Garden Wall, niin semmoinen yksi maisema, mikä on vähän semmoinen samantyylinen, mitä sitten tämä oma ajatus, tai vähän ehkä toimii myös siinä sitten innoittajana tälle omalle versiolle, mutta tämmöistä tosiaan nyt olisi niin kuin ajatuksena lähteä tekemään. Tämä varmaan tästä kehittyy vielä, että vasta nyt on tämä toinen luonnos. Jos tässä nyt miettii, että tämän kuvan siirtäisi tuohon seinälle, niin olisihan se nyt ihan tolkuttoman komea, ihan sama kuinka työllä se sitten tulisi olemaan, mutta hyvin persoonallinen ainakin. Pistetään tämä nyt takaraivoon muhimaan. No, tässä kun aloin tyhjentää tätä tilaa, niin huomasin, että täältähän puuttuu vielä näitä kiinnikkeitäkin levystä, että ne taisi naulat silloin loppua kesken, mutta naputellaan ne siihen paikoilleen ja samaten tuolta puuttuu
vanereista vielä ruuveja, niin katsotaan ne kiinnitykset ennen sitä tapetointia. Ja sitten vielä loput romukin tarvitsisi täältä saada jaloista veksi, kun täällä on kaiken näköistä mitä lie tavaraa. Se on ehkä parempi, että siirtää nämä ihan kokonaan pois täältä. No nyt alkaa olla tämä seinä tyhjä ja napataan siitä tuo bokarttikin pois alta, niin sitten voidaan alkaa operoimaan. No niin, siitä sitten vaan. Naputtelemaan. No nyt on loput naulat naputeltu ja niin kuin näkyy, niin kyllähän sieltä ihan useampi puuttuu. Et parisenkymmentä naulaa sinne meni, mutta nyt voidaan aloittaa sitten tapetointi. Niin ja tosiaan tässä on nyt sitten tämä kotitekoinen vehnäjauholiisteri taas, että se on halpa ja helppo valmistaa. Se on tosi mukavaa käsitellä ja toimii erinomaisesti noille perinteisille paperitapeteille ja sitten noit kaupan liisterit saattaa monesti sisältää jotain muovisideaineita, niin tämän avulla saadaan varmasti sitten pidettyä tuo sen rakenne hengittävänä. Tämän tilan yleisen ahtauden vuoksi en ole tätä liisteröinti- ja tapettiprosessia kokonaisuudessaan videokuvaamaan, mutta selostan tästä taas nyt mikä on tämä kupletin juoni, eli tässä on taas tätä paperikaistaletta, joka kastellaan vedellä ja se laitetaan sitten näihin saumoihin aina just ennen sitä tapettivuoron laittamista. Ja pointtina on se, että tämän kaistaleen taakse jää semmoinen kohta, mihin liisteri ei tartu, eli se liimaus ylittää nämä saumat, jolloin sitten kun näissä tapahtuu elämistä, se on tuommoista muutamaa milliä, niin se tapetti ei sitten repee, tämä sallii sen liikkumisen tämä kaistalle. Mutta jep, mä teen tommosen homman ja lähden sitten liisteröimään noita tapettivuotia. Noin, siinä on nyt tommonen verellä kasteltu soiro. Katsotaan se tuohon kauttaaltaan tuon sauman päälle sillä, että se olisi siinä kutakuinkin keskellä. Siinä ei haittaa, jos sinne nyt yläreunaan pistää vähän liisteriä, niin se pitää sen paremmin, että se ei sitten putoa, kun se painaa aika paljon tuo nauha kasteltuna, mutta nyt se on aika hyvin siinä paikoillaan.
niin. Ensimmäinen makulatuurivuoto alkaa olla siinä paikoillaan ja saumanauha pysyy kans siellä ja alla ihan oikeassa kohtaa, että kyllä tämä tästä hyvin lähtee käyntiin. Ja sisänurkkaan myös tuommoinen nauha, mikä on sitten ihan vaan vedellä kasteltuna, niin pääsee sitten nurkan osaltakin paperielämään omaa elämäänsä. No jo muuttu yleisilmet täällä ihan pelkästään jo tämän makulatuuripaperoinnin avulla, että se oli sen verran rujo kyllä se pohjamaalattu puukuitulevy. Ja hiukahan toi keskenkin jäi, että liisteri loppui, niin tarvii sitä tehdä vielä tommonen ehkä 2 litraa, niin saa tuon väliseinä sermin kanssa tuosta sitten vielä tapetoitua tai paperoitua. Mutta tuo saisi nyt ainakin valmis tuo pääty sitä varten, että siihen voisi lähteä sitten vaikka jollain piirtoheittimellä jossain kohtaa heijastaa luonnosta, kun saa vaan sen lopullisen luonnoksen valmiiksi, niin sitten sen jälkeen olisi vähän niin kuin sitä maalaushommaa, mutta tämän kanssa nyt ei kannata sillä liikaa kiirehtiä, että miettii nyt vielä rauhassa sen suunnitelman ja katsoo sitten myös sen korkeuden sillä lailla, että mitä sisältöä tulee, niin se jäisi sitten pahasti piiloon, kun tähän tulee kumminkin sitten sänky eteen, mutta katsotaan. Kyllä se varmasti tästä talven mittaan lähtee sitten kehittymään tämä. Siinä kohtaa, kun tulee sitten joku hyvä inspis vielä, niin voi olla, että saa nopeastikin sitten aikaiseksi. Ihan tämmönen kaunis tila tämä itse tykkään kyllä, vaikka tämmönen pieni onkin, niin mukavaa kontrastia luo tuo vähän tommonen tummempi hirsiseinä ja sitten, no tästä väristä nyt ei sitten vielä tiedä, että mikä tuohon tulee, mutta jotakin semmoista melko vaaleita se varmaan saisi olla. Ja katossa on tuo tuommoinen kuultomaali valkoinen, niin se on vähän tommonen luonnonmukaisempi sitten näkyy tuota puun omaa väritystä ja oksia tuolta, niin ihan tämmönen nätti huone kyllä tästä sitten lopulta taitaa tullakin. Ja tännehän tulee kans sitten tätä Renova-sarjan näitä sähkökalusteita, eli tommonen kruunukytkin, niin tulisi sitten valoille jonnekin näille paikkeille. Ja sitten näitä rasioita sitten varmaan tulee tänne ikkunan tälle puolelle ja sitten tulee tänne ja tuolla oli sitten jossain varaus
yhtä upporasiaa varten, niin saa sitten varmaan tässä vielä tämän vuoden aikana hyvässä lykyssä niin alkaa noita sähköjä katsomaan. No näin ne hommat täällä etenee. Hitaasti, mutta varmasti. Eli kiitos taas katselusta ja palataan seuraavien videoiden parissa.